mikä tämä opas on olevinaan? No, mä kirjoitin tämän oppaan kaikille, jotka vetää etäkokouksia. Välillä niissä on teknisiä haasteita, välillä ihmiset tekee muita töitä samaan aikaan, välillä ihmisillä ei ole kameroita päällä. Etäkokoukset on kaikenlaisia haasteita täynnä. Jos sä vedät etäkokouksia, tämä opas on sulle. Ihan eka ongelma on se, että ihmisillä ei ole aikaa. Eli jos sulla on kalenteri aivan täynnä palavereita, sulla ei ole koskaan aikaa suunnitella ja valmistautua palavereihin. Eli ihan ensimmäinen askel on vähentää palaverien määrää keinolla millä hyvänsä, jotta ne, joihin oikeasti pitää panostaa, pystyy panostamaan. Sitten tässä on 5 keskeistä kohtaa, miten onnistua niissä etäkokouksissa. Eka on se, että ymmärtää tarpeen, miksi tämä tarvitaan ja ketkä tätä tarvitsee. Toinen on se, että sulla on oikeat kysymykset ja työvaiheet. Eli sulla pitäisi olla vähintään yksi kysymys, mutta usein on useampi kysymys, jota meidän tarvitsee käsitellä tässä tilaisuudessa. Niin, kirkkaana mielessä. 3. on se, että autetaan osallistujaa valmistautumaan. Lähitapaamisissa ei tarvitse hirveästi osallistujan valmistautua, mutta etänä saattaa joutua. Voit sä osallistua millä tahansa laitteella, mistä tahansa paikasta, bussista, AirPodit korvassa lenkiltä? Luultavasti ei. Niin meidän täytyy kertoa osallistujille, miten osallistua tähän tilaisuuteen, jotta tämä voi onnistua. 4. kohta on se, että aloittamisella on tosi iso merkitys. Pitää mennä siihen asiaan, mutta ei niin nopeasti, ettei ehdi esimerkiksi syntyä psykologista turvallisuutta. Ja 5. pitää ottaa kaikki irti niistä työkaluista, mitkä on käytössä. Tosi monella on Microsoft Teams käytössään, ja tässä oppaassa onkin sitten kuvattu Teamsin nämä toiminnot, vaikka näitä samoja toimintoja kyllä löytyy sitten Zoomista ja Google Meetistä ja Webexistä ja muista yhtä lailla. Mutta kokousreaktiot, chatin tehokas käyttö, pienryhmätilojen käyttö, kyselyiden käyttö, vähän isommissa ryhmissä ja kuuetaan käyttö, PowerPoint Liven, eli erilainen esitystapa, sitten luonnoslehtien eli whiteboardin käyttö ja sitten tiedostojen yhteiskäyttö, eli nämä perus Wordit, PowerPointit ja Excelit, miten niitä voidaan käyttää yhdessä reaaliajassa työpajan aikana, että kaikki pystyy muokkaamaan. Näillä vinkkeillä toivon, että pystyt saamaan huomattavasti nykyistä nautinnollisempia ja tuloksellisempia etäkokouksia ja työpajoja.